Mua pelottaa, että tulevaisuudessa työllistyminen on vaikeaa, vaikka on kouluttautunut korkealle. Mua pelottaa eniten polarisoituneen keskustelun lisääntyminen. Eli se, että annetaan asioista kaksi eri vaihtoehtoa ja jommasta kummasta pitää valita. Minua pelottaa se, että fyysinen kontakti katoaa sosiaalisen median takia. Mua pelottaa, että ilmastonmuutos pahenee eikä meillä kohta ole enää tätä. Suomessa monet asiat toimivat hyvin, mutta täytyy muistaa, että monissa maissa esimerkiksi tuloerojen kasvu ja vallan keskittyminen ovat suuria ongelmia. Ne vaikuttavat myös meihin. Mutta toisaalta, mä uskon, että tulevaisuudessa ihmiset tulee keskustelemaan keskenään yhä enemmän. Mä uskon, että tulevaisuudessa ihmiset tulee tutustumaan toisiinsa yhä enemmän. Eli toisaalta, mä uskon tulevaisuuteen. Mä toivon, että mä pystyn tulevaisuudessa sanoa mun mielipiteeni ilman, että mä sensuroidaan. Mie toivon, että Suomen elintaso pysyy tulevaisuudessa yhtä hyvänä kuin se on nytkin. Ei rasismia. Terveenä pysyminen. Vapaus! Minut tekee onnelliseksi. Kaverit. Tasa-arvo. Pianonsoitto. Eläimet. Perhe. Tasavertaiset mahdollisuudet. Positiivisuus.